No terve kaikki katsojat uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan jotain prop hunttia, eli siis joo. Asset Escape Billboards oli ihan vasta sopis. Niin, mutta mulla tää Oogena. Niin mullakin oli. Epic, I had it OG. Ai mikä oli vasta sopissa? Billboards. Niin oli. Niin, mut mä ostin se OG:na. Niin on ostanut. Et sä ostanut? Tänä Anto ostanut tälle käyttäjälle Oogena, mutta niin. Kuka tiputti jotakin keittoa? Sitä meneekin. Älkää sitten kirjoilla, kun mä teen tätä videota. Joo. On pitää yrittää hillitä mun taitoja. Miksi sä starttas tän? Älkää vieläkään startannut, mut... Miksi sä starttas jo? Ja no, miten... Niin mulla ei oo startannut. Asser, tää on eri Pro Hunt, mitä mä oon pelannut. Liitli. Millä sä... Joku aina. Renne, millä pelaa? Niin Joel. No. Se mitä sä tarkoitit, se ei oo edelleenkään Lidl niin kuin mä sanoin. Se on, se on supermarket. Eikö minne Joel meni piiloon? Meniks Joel vai? Joonas! Joonas. Joo, blokaattaan se. Miten ne sen kaikki on? Se Joonas. Kaikki Mitä blokkaa poistaa sen Joonas. kavereissa? Ei enää Joonai. No niin, tuollahan se Joonas. No niin. Joel, pystytkö tekemään noita ääniä? Ei tässä pysty Kaapo edelleenkään. No miksi pitää kuulua kun... Niin. Mitä näkee täältä äänestystä? Joel, mitä nappulaa sä painoit? 3 joo. Niin. Mikä nappula se on näppiksellä? Missä äijä oli? Siellä niitä hampaitten sisällä. Se on hyvä peli. Mistä sä teet näppiksellä hiirellä? En mä tiedä. Mutta niin, Renne, pelaat sä näppiksellä hiirellä? Joo. Mä painan siitä, mistä mä menen yleensä pikaakseen. Eikä F. Okei. Sanomallinen. Get out! Get out! Get out! Hei muuten Asse, voiko sä näyttää mulle se yhden salapiilon? Muuten, menkää eri channeli. Joo, kyllä se on F. Mä tiedän ihan hyvän piilo, mistä kukaan ei tiedä. Ai se pihalla. Tästä muuttuu pois siitä ropista. Kyllä tiedän, mutta kyllä minä tiedän. Onko Joonas tässä nyt vielä? Joo, mut miettiä yhden hyvän jutun. Nää. Miksei nyt osaa? Tässä on se toiminut. Miten Joele ei mennyt pois Miksu tuolla on Kaapo? propista? Joel, miten sä et mennyt pois sitä propista? Onko se paikalla? Eikö jos se vettää pleikalla, niin ei se sitten pois. Vitsi Anka! Ankka pankka! Skipini mankka. Legit! Not. Missä se Skipidi Anka on? Skipini mankka sammakko. Oi.
Vitsin get out. Get out. Eikö osu? No jos... No arvaa. No, joo, mua inpaa se sun kaveri, se vitsin keskinen. Vittu. Mä tiedän kyllä missä Joonas kai on. Tarkoitatko Joonasta, kun se tällainen... Täällä kuuluu ääntä. Joku liiku. Ei tarkoita Joonasta. Älä minua, please, mä akuanka, please älä, mä voin maksaa sulle 200 €. Mä voin En maksaa usko. sulle 100 €. Sulla ei edes oo varaa siihen. Erkele. Nyt tuli Ei ruoan. saanut kirjoilla videossa. Miksi sensuroit? No mä oon kyllä niin huono edittää, että mä voin sitäkään ostaa. Missä se Joonas on? Eipä tuo Joonas kerro ikinä niitä vinkkejä nyt niin. Eipä kun se tulee ajan mukana niitä vinkkejä. Niin tai pingi. Niin se tulee ajan mukana. Mennään kaikki eri paikkoihin aika. Ei täällä päin kuulu droppia. Vai osaako Täällä se mun luona kuuluu. Mä jäin jumiin tänne. Joo, sinne jää ihmisenä jummi. Jääkö se ihmisenä jummi? Joo, sinne hamppaattiselle jää ihmisenä. Eihän se oo täällä Secretissä. Ai Joel jäi. Joel jäi se sinne hamppaattiin. Tai mun pitää vaan istua täällä. Eihän se oo tuo pulu. Ei. Ja voi löytyy. Mikä se oli? Se oli tämmönen matkalaukku, se oli sen päälle. Kiva. Olipas helppo. Eli toinen kierros, mitä nyt oli. Joo. Kyllä. Joka sillä juo jotakin kanakeittoa. Ei, Go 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 go. mitä sä lipitet siellä? Red Bulli. Eikä ole. On. Tääkä saatiin katsoa. Niinku... Mennään jossain välissä vaikka Titanic Prohunt. Ei. Miks mä Ei aina mitään. ehtiä? Me on se, että nytten tästä piiloon. Ai mä en edes päässyt sinne. Eiku en me vielä päästä. Mut eikö se hyvä, että mä oon Joel, seuraa minua. Me kerran sulle sen hyvän piilon. Siellä näin Taas sä pystyt tekemään niitä ääniä, se oli väärin. Juu. Kuka tässä pelissä? Häh? On kyllä kiva, kun täällä on joku monta Joonasta ja siis täällä on joku Renne ja sitten ootteko te pihalla vaikka kaupassa? Get out. Assi, tuu kattee mun piilo. Kuulit sä jolta musa? Ihan... Tehkää niitä ääniä, niitä lingankulikuli. Mehusin get out. Pelaat sä Netflixillä hiirilassu? Tehkää niitä... Tehkää niitä ääniä. Ei jaksa. Te ootte sisällä kaikki. Ei ollut. Sinne Assi, tuotteko telkkari. piilovista? Mä löysin hirveen hyvän piilon. Mistä pääsee pois tästä tietystä propista? Painu kyykkynappi just. Ootteko se pihalla vai sisällä? Pihalla. Miten ei oo proppi? En mä tiedä. Pelaatko sä ohjeimella vai näppäksi? Ohjaimella. Tehkääpä semmonen Meikä tekee get outi.
Ootteko te... Asse, oota, Asse, kato tää. Asse, kato. Mulla on penkki. Ootteko te... Tää pihalla? Aivan varma. Me ollaan yhdessä toisessa solapelussa. Ootteko te siellä mäkissä? Tai siellä Lidlin kuvassa? Ei siinä yhdessä tiedossa. Vai ootteko se siellä, mihin tarvii sen koodi? Mikä koodi? Se paikka. Kun siinä on se akkespin. Mä löysin tän secretin, se on siellä toisen taulun takana joku secretti. Se on Lidlin sen. Niin. Siinä on sellainen hymyynoma, mikä onkaan. Joona kämppää täällä. Täällä on ainakin monta tällaista Lidliä. Avokado Meksiko! Joku on torakka. Minä? Assu. Asser be like. Avokado Meksiko! Mitä tässä niinku tapahtuu? Me vaan huutelen. Ei, me olin just laittamassa itteni huutamaan siui. Tällä se pitää sun tehdä. Tässä videossa tulee aika hyvä, kun täällä kaikki käytetään hyvin. Onko muuten alkaa huutokisa? Kuka eka huutaa sen kovemmin hoitoa? Montakohan lykkäämään tähän videoon? Avokado Meksiko! Asutaan... Vitsi ankkapankka skipidilanka. Tää on vaan yhtä jäbbäämistä tää meidän video. Niinpä. Jättäminen. Joku on varmasti näiden hampaiden sisällä. Joku on täällä. Ootteko te saanut Joelin vielä? Ei. Mä lähden pois. Onks Kuka täällä huutaa? No täälläkin huutiin. Täällä oli Renne. Siellä mä toisessa Lidlin kuvassa. Miten te löysitte ton toisen Lidlin paikan? Me pelattiin eilen, niin me löysin nää. Entäpä minne saapi sen koodin laitettu? En minä tiedä. Me tiedän mistä sen koodin löytää, mutta me en tiedä mistä se saa. Miekin kun mie kerroin sen. En mä kyllä voi ketään löytää täältä. Joella oli yhdessä väliin tässä veden luona, mutta... Joo, mikä on sullikin? Se oli semmoinen bananaboi. Banana. Nyt vois vaan jäädä kämppää tähän. No kun täällä on näitä voitetta. Täällä on banaaneja ihan sikana. Mennä mitään banaani. Tai näitä vitsi akuankkoja. Näitä piilejä. Ne on kyllä akuankkoja. Noita akuankkoja ja piilejä ihan sikana. Niin. Joilla oli semmonen ihan oikea banaani, tiedätkö? Joo. Tommonen. Semmonen mädääntynyt. Se. Mikä on tässäkin. Mhm. Haluatteko vähän ääniä? Joo, me tiedän missä se on. Mitä he? Can now escape. Block them.
Hei, nyt te voitte lähteä jo karkuun. Äkkiä Assu, sinne pitää päästä ennen kuin ne pääsee karkuun. Hei, täällä joku. Täällä pusaa siis banaani. Niitä pitää estää, että ne ei pääse karkuun. Me menen täällä kautta. Ei hitto, mulla lakas. Okei. Utela. Yes. Varo takana. Se eteen vammaa. Mä juoksin tuossa superhero ihan perseensä kiinni. Ja olipas... Ai niinku Joonas. Aina Joonas. No niin, nyt se menee. Liivattaa ja mennään Joo, uudestaan. mennään uudestaan. Mennään Silkai Pro-hunttiin. Ei. Ei Mennään kannattaa jotain pelimoottoa. Kannattaako jotain vaikka Red vs Bluuta tai jotain semmoista? Ovi kiinni, kun se koira ei tule tänne. Mennään tätä takas. Ei kun mennäänkö ottaa jotain muuta Silkka? Ei kun Pro-hunttiin. No jos löytyy se on hyvä. Onko Jahti Silkai? Pro-huntti on hyvä. Ei, kun miksi me mennään vaikka supun piirmappiin? Ei mitään supuus. Entä Jahti Pro-huntti? Ok. Eikö se ole se, missä on se vitsin Levaan? Missä on Levaajanen? Joo. Joo, mennäänkö sitä, että supun piilon mapina? Ei, se on kyllä aika huono. Mennäänkö Jahti Pro-huntti? Entä se mennä prop-huntteais? Niin. Meitä olisi 4. Ei kun 5. Mennäänkö Silkai Pro-hunttiin? Ei. Nyt mä keksin hyvät. Ready. Mikä? Miksi nyt supun piilomappi? Mä laitoin tän ihan huvikseen. Mennään. Jaksaaks nää äijät pelaa oikeesti tämmöstä? En mä edes pelaa tätä. Sanot sinä, joka kiittää jotakin ihme help. No legit. No legit. Mennäänkö tätä? Vai ei? Mä en oo ikinä pelannut tätä. Emme eikä. Joo, mennään. En tiedä millään tää on. Varmaan tosi säkki. Niin. Säkki tuoli varmaan. Onks tää vaan hide and seek vai onks tää joku prop-huntti? Ei. Tää on... Pelkkä hajitsi. Niin, tää on pelkkä piilune. Ja... Ja muutenkin niin aikaa etsiä. En mä. En. Ja täällä on... Ja täällä on myös Leva. Miksu eka etsiä. Joo, ja täällä on Levaakin. Miksi se on joku tällainen joku vammainen bugi tässä? Etsijällä on lento-ominaisuus. Alue pienenee koko ajan. Ja kuka ei sitten starttaa? Joo, kaikki venata. Miksu on aina starttanut. Nyt ei Miksu elää. Miksu, mä teet tätä pari. Miksu starttas. Miksu, kerrotteko tää diili tästä kohin jo näille Hei, kaikille? muuten Miksu, älä paina tätä nappia vielä. diili. Kaikki tulee tähän. Joo. No Kertoko se diili? Äsken vielä Kunhan meikä saa 1 koti. Miksu, kato miten hienot lasit mulla on. Asse. Eli vasta nyt. Joo, Asse, miksi mä jäin spektaa? Asse. Vähän kun nää starttis. Miksu, ota tässä avussa niin tapen sut. Miksu, ota siinä. Niin Asse, sano Niin. uudestaan. Niin, että kunhan mulla on 1 kotilaji, niin mie ja Miksu tehdään 2 YouTubeen semmonen räppi. Ja minkälainen? En tiedä, me mietitään vielä. Ei mitään aktu. Kyllä pitäis tehdä.
Mikä toi vitsi musta koppi? Milloin toi alkaa? Silloin kun tuo aika vissiin. Niin paljon sitä aikaa jäljellä mennään. 10. Ja otapa heti Miksu, niin päästään myötä. Mä lähden piiloon. Niin se pystys. Miksu meni brown hole. Niin. Se voi lentää. No niin, mä oon ehtiä. Aika kova taas on Epsillä. Joo. Kuka tää on? No niin. No respawn. Onks tällä muuten... Joonas yrittää laittaa mulle friendille. Laita end. Joonas yrittää laittaa mulle kaveripyyntöön. No, nyt meidän pitää olla täällä jotain tuhaa. Itse mä voin kyllä yrittää hukkua. Ei vitsi, mie äkkiä poistaa Joonaksen kavereista. Miten ne hukkua? Joonas oli mulla äsken kaverissa, jos mulla vahingossa hyvä. No niin, Miten ne on hukkua? Mä voihan tässä pelissä hukkua. Ai pystyy. Etkö sä tiennyt, että Fortissa voi hukkua? Sä rakenna Joel. No kiva, Joonas nyt joinas. Ei joinannut. No miksi täällä näkyy 5 pekta? No, kuuntella Joonas kaveri. 200 IQ tänne legit tuli. Ei, kun tännepä tuli joku randomi, joku bokset. Mennään Game Channeliin, koska se on siellä. Legikö ne vaan kuolee stormiin? Mennään Game Channeliin. Miksi? No kun siellä on se yksi tyyppi. Haettako? Liiväsittekö te kaikki? Ei kun mitä tässä tapahtuu. Ei. Game Channelissa on. No siellä on se yksi tyyppi, se bokset, 200 IQ. Mikä bokset? Ja nyt Joonas joinas. Joo, mies hoitaa silleen. Kenellä se on kavereissa mukaan? No en tiedä, liivattaa. Nyt tänne tulee kaikki. Kaikki liivattaa ja aväälle. Mepä kilautan sille. Minä voin soittaa sille, jos ei nyt ole uskoa. Se poisti sen kavereista. Poistetaan kaikki se kavereista. Mä oon jo poistanut Minä miljoona sanon vuotta. No niin, nyt mä sanon sille sen. Kaikki väylä. No mitä? Elät soinaa koko ajan minkään partyyn, täällä kaikki poistetaan sut kavereista. Soinat vielä kerrankin, niin kuulee meidän reporttaan sitten, että soinaa koko ajan täällä valitat ja... No siksi, koska sulla ei ole mikkiä. No milloin on? Joo, elä kysyä. Noi Asseri Air Force kyllä bängäis tolla Miksu avatarilla. No se olisi kyllä totta. Ois avail. Nike Air Force 1. No niin, Kyllä tiedän. kaikki visio avaulle. No niin. Mennään uudestaan. En oo vielä avaulla. Mennään nyt uudestaan ja nytten kukaan ei vielä starttaa peliä. Mistä nekin pääsee avaulla? No ihan sama. Profiilia sieltä. Miksu, älä koske sun näppäimistösi, kun oot siellä. Ok, kun mä tätä vahingossa, niin... Tää on... Pitäisikö tässä limshade? Miksu kuuntele. Tällä kylläpä Slim Shadelle bängää nää kengät. Nää Air Force. Tulisipä se rättän tähän peliin, niin lähtis ostoksille. Mä ja Renne näytettiin siis silloin koulussa, sit siitä lähtien Miksu alkoi kuuntele sitä. Mä olin niin lähellä, että mä starttasin tän gamein. Joo, Miksu parkouretaan vaikka tänä parkouretaan. Onko mä en edes koskettanut mihinkään entteri. Entä että? On helppo parkour. Ei oo.
Mitä tarkoittaa vihdoin? Miksu? No. Mitä tarkoittaa vihdoin? No mä en muista. Kaapo varmaan. Niin ottaks se, kuka puuttuu? Kaapo, tiedätkö mitä tarkoittaa vihdoin? Veldone. Ai mikä? Done. Vihdoin. No se tarkoittaa, että hyvin tehty. No me mentiin tuonne parkourin päähän ja... Kattokko? Onko kaikki? On. Kattokko te? Joo, mutta miksi täällä on 5 pelaajaa? Okei, mä menen. No. Älkääpä nyt. Eikös meitä ollut 5? Niin. No niin, mä painan. Ota se. Missä täällä oli Rennesevitsin kauppa, missä on se levo? Mä en muista. Onko täällä edes levoa? No oli täällä joskus, mutta en mä nyt muista. Voikas täällä olla niitä ihmisiä? Ja nyt Joonas spämmistää kaverin pyyntöä. Se laittaa mulle koko aika. Joonas sent your friend request. No sehän spämmi. Legit, mulla on niin OP-piilo. Mulla on varmaan OP-piilo. Eikä oo. Käykö tehdään silleen, että jos joku vaikka kuolee, niin se on aina sitten etsiä. Mä varmaan. Ai eka. Tai seuraava. Niin. Mutta Ai kuka eka kuolee. Niin. Nee. No, vois tehdä. Mun vielä maailman huono. Tää on ihan hyvä, että tää on jotenkin huono, että tää Stormi on jotenkin hyvä. Tää menee koko ajan samoihin paikkoihin. Että tää Stormi. ja tää varmaan, Niin. tää varmaan vikaa tää roundi ja sitten mä varmaan lopetan tän videon. No, mennäänkö me sit noin voi squadiin mennä se aito? No voihan me vaikka näitä pelata sillä aikaa. Tai pelataanko jotain vaikka Red vs Bluta tai semmossa? Joo. Red vs Bluta, niin tulisi tasatiimi. Miten niin, jos on 5? No voihan me käydä testaamassa. Monen raudin jälkeen. Tän. No koska tää saattaa kestää, koska mä oon niin pottina. Onko kukaan vielä kuollut? Ei. Koska mulla on maailman OP-piilo, niin ei tällä voi kuulla. Mun pitäis kuuluis ehkä välillä semmoset äänet, niin olisi helpompi. Me taisin nähdä äsken Miksun lentämässä, mutta en oo varma. Mä kuulin, nyt- että miksi Nyt oli se tässä. paljastit vähän sun piiloa. Hetkonen, nyt meilläkin näen kartassa ja kaikkialla, missä te muut ootte. Tai en minä, Please paljon. ei kartassa, mutta niin kun näkee. Vietään vaan Rennen. Mä näen teidät kaikki. Joku on vedessä. Miksi sä paljastit joku piilon? No niin, toi on paljastamista. No en mä Toi on sieltä. toi on niin varmasti Assakal. Kuka? Toi tuolla Stormissa. Stormissa? Kannattaa liikkua, Stormi tulee. Mulla ei oo mikään kiire lähteä Stormiin. Nyt mä tiedän mistä jäbää on. Kuka? Kuka laittoi markkerin? Ei kukka. Eli meikä. Mä voisin katsoa, missä se on. Joel! Kuka on tuossa? Mä kuulin just Joelin luona paukkui. No joo, sama. Kuka tuossa on? Minä. Joo, mulla näyttää punaista. No niin, nyt video tulee lakkaamaan niin paljon. Nyt mulla ei oo Kuka mitään. tuo? Kuka on superhero? Minä. Okay. Kuka on tuolla? Mä. Oh, kiva. Nyt varmaan Miksunkin näkee.
Venä, pääseeks tänne asti muuten toi vitsi? Tuolla on. Ei sitä oo, kyllä mä pääsen. Missä? No ei kukaan tuolla. Mutta aika lähellä on. En oo. Kuka on tuolla? Minä. Renne. Te ootte aika lähellä toisia. Näettekö te ihan toistenne nimet? Ei. Joo. Mä näen ainakin Asherin nimen. Mä näen pelkän Rennen nimen. Joo, sama mä vaan näen Asherin jälkeen kammo. Mä nyt tiimis Ashel. No, Miksi sä lähtit pois kartalta? kuka? Siihen. Millä tavalla? Lähteekö Assuva kartalta? Häh? Mikä on se Stormissa? Enkä oo. Kohta alue! Kuka tuolla järvellä on? Missä päin? Älä kerro Joilla läpäijöstelee noita juttuja. Toi on joku randomi vaan. Nyt mä en enää näe sitä. Toi joka on tuolla järvessä. Kuka mua spektaa? Mie. Koska ei voi vaihtaa. Mut miksi sä sit äsken väitit, että joku oli järvessä? No kartasta, mapista. Ha? Eihän täällä näy muuta. Kuka toi on? Meikä. Minä. Ok. Ja täälläpä oli Miksu. Te ette tuu ikinä löytää mua. Mä niin pottina ihan huomaa. Venatkaa, mä voisin mennä tuohon. Renne, mä tuun sun luoke. No, Pitää liikkua. ei oo pakko. Eiku, onko? Onko, pitääkö mun liikkua? Joo. Moi. Vähäsen. Oikeesti, että on koulukiusassa. Mitä nyt paljasta? Ai vitsi, täällä lentää hullu, mä tiesin. Hello, Renne, Hello. Kuka täällä vauva iskee tai nauraa, en mä tiedä. Mitä? Oliko se Kuka jos tanssi naurua? Kuka tanssi naurua? Minä. Mitä sulla se? Minä. Häh? Te ootte Minä samassa sain sen. paikassa. Ja kuka tiesi, että Rennellä on nauru? No niin, mä voitin. Et mä No niin, mä voitin. Okei, onneksi Meksu olkoon voittajalla. voitti. Häh? Onneksi olkoon voittajalla. No niin, nyt mennäänkö me Red vs Blue vai mitä? Joo. No tähän loppui tämä klippi. Mä lopetan tän vasta. Joo, siis... Kenet sä löysit eka, tai kenet sä näit sinä eka? Minut. Ei kun siinä Asheria mie. Okei, no tää video oli tässä. Kiitos kun katsoit. Jos katsoit, tilaa kanavalle, videolle ja ensi videossa näkemiin.